Katsotaanpa tiedoston jakamisen käytännöt vielä. Tässä mulla on nyt auki Word-tiedosto. Olen sen täältä Office-portaalin selainversiosta luonut suoraan tänne Word-painikkeen valitsemalla, ja sehän tallentuu tänne omaan OneDrive-kansioon. Ja oletuksena on, että asiakirjalle tulee nimeksi vain asiakirjan järjestysnumero, niin nyt laitan tähän vaikka, että testi, niin tiedän, että sen se voi sitten poistaa. Eli nyt jos haluan jakaa tämän pienryhmälle yhteisesti muokattavaksi, niin valitsen täältä jaa-painikkeen ja en ota tuota suoraa yleistä linkkiä, vaan valitsen jaa. Ja tämä ensimmäinen vaihtoehto tarkoittaisi sitä, että kuka tahansa, jolla on tämä linkki, niin voi sitä muokata ja pääsee siihen käsiksi. Mutta jos en halua niin toimia, niin täältä löytyy muita vaihtoehtoja. Ensinnäkin voi rajata, että vain Diakin tunnukset toimii ja avaa tämän tiedoston. Tai sitten voi valita, että ne, joilla jo ennestään on tähän pääsy, niin voin haluttaisiin jakaa linkin uudestaan. Mutta pienryhmissä toimiva vaihtoehto on tämä valitsemasi henkilöt. Ja tässä näkyy, että on jo valittu, että he voivat sitä muokata. Ja voisin rajata myös, että voivat vaan lukea. Mutta nyt annetaan muokkausoikeus ja sen jälkeen valitaan, että käytä. Ja määrittämäsi henkilöt voivat nyt muokata ja tähän etsitään sitten nimellä diakilaisia, niin sieltä löytyy sitten sähköpostiosoite ja suoraan voi lähettää. Eli linkki tulee sähköpostiin suoraan. Linkki löytyy myös vastaanottajan OneDrive-kansiosta sieltä jaetut osiosta.